Pystytään kiristääkin, ei oo mitään hätää. Kilpahan tänne on tultu ajaa. Tyyppisiä vaan pikkujen välissä. 25 vuotta viimeksi sit kun ajat. Niin olemme kovia jäät. Ykkönen meni aivan käteen. Tästä tulee pari kaveria. Iskuksen on tultu tai se mitä nyt luotti sanoo, mutta... Niin ajollisesti on mennyt niin kuin aika hyvin, että... Joka pätkällä ne lisää aina 2 hevosvoimaa. Kysi tuli sinne päin, mitä oli suunniteltukin, mutta täyttä maali. Mulla oli vähän jänsketti lähteä ajaa, tosiaan. Ja hyvillä, että Pekka täytyy nyt päihittää. Ei ole silmällä sit päässä, mutta Joni sanoi, että hän huomasi kyllä pätkällä. Niin eri maailma tuolla ratin takana. Ranteet ei ole kunnossa, niin käy.